Laitoin tuossa hernekeittoa porisemaan. Tämä on ihan perinteistä hernekeittoa ja laustajan hernekeittoa. Ja sitten toinen purkki on tuota palvihernekeittoa. Tuolla se on kattilassa jo tulemassa. Pistin vähän riisihiutaletta siihen sekaan, että näin se tästä kypsyy pikkuhiljaa. Sitten tein jälkkäriksi tommosia hänkkäräkorppuja. Ihan perinteisiä joulutorttuja, mutta niitähän sanotaan hänkkäräkorpuiksikin täällä Oulun seudulla. Sitten tein ihan omilla pienillä kätösilläni. Tein tämmösiä sämpylöitä. Euroopan yhteisön EU-ruokapaketissa tulleista sämpyläjauhoista ihan tommosia perinteisiä sämpylöitä. Tästä se alkaa. Tässä oli minun ensimmäinen ruokavideo ja koetan tehdä tulevaisuudessa vähän parempia, kunhan opin tässä tätä kameraakin käyttämään. Nähtäillään ja ihmetellään.